Давайте теперь поиграем. Я буду описывать одного из героев, а вам нужно узнать, о ком идет речь. Итак, hänellä on päällä musta mekko ja valkoinen paita. Hänellä on valkoiset sukat ja mustat kengät. Hänellä on pitkät mustat hiukset ja mustat silmät. Kuka hän on? 2. Hänellä on vaaleansininen teepaita, valkoiset shortsit, lenkkarit ja valkoiset sukat. Kuka hän on? 3. Tredje предложение. Hänellä on harmaa puku, ruskea vyö ja ruskeat kengät. Hänellä on vaaleansininen paita. Hänellä on parta ja viipset. Kuka hän on? 4. lause. Четвертое предложение. Hänellä on mustat housut, pitkä solmioi, valkoinen paita ja ruudullinen takki. Hänellä on mustat kengät. Kuka hän on? Ja viimeinen, последняя. Hänellä on valkoinen paita ja mustat housut, vaaleat kengät. Hänellä on suora tukka ja mustat silmät. Kuka hän on?